Lotta, där har priset att göra något för ni möter Speed of Light! Shure-merkkisellä mikrofonilla, niin te huudatte niin lujaa, kun teistä lähtee ääntä tänään. Kokeilas! Se oli sellainen, sanotaanko nyt, notta tällainen kohtalainen suoritus. Nimittäin huomenna me ollaan tuolla Kauhajoella Nummirokissa, joten teidän pitää huutaa lujempaa kuin Nummirok. Kokeillaan! Se oli jo aika hyvä. Vielä yksi kerta, vielä parit keikat tuossa muun muassa naapurimaassa Ruotsissa. Niin huudetaanpas lujempaa kuin hurrit. All right!